aloin perehtyä tupakkakysymykseen intensiivisesti vuonna 1988, jolloin ryhdyin ensimmäiseen oikeudenkäyntiin tupakkayhtiöitä vastaan. Siinä oikeudenkäynnissä oli kantajana tamperelainen Pentti Aho, joka oli polttanut tupakkaa vuodesta 1941 vuoteen 1986, ja hän oli saanut siitä kroonisen keuhkoputken tulehduksen, keuhkoahtauman ja kurkunpääsyövän. Aho kuoli sitten vuonna 1992 siihen kurkunpääsyövään. Tämä prosessi oli vireillä 13 vuotta, vuodesta 1988 vuoteen 2001, jonka jälkeen se tuli ulos korkeimmasta oikeudesta. Kanne hylättiin äänin 4-1. Esittelijä ehdotti kanteen hyväksymistä ja jaoston puheenjohtaja hyväksyi sen, mutta 4 jäsentä äänesti vastaan. Toinen oikeudenkäynti, niin sanottu kevyt savukejuttu, lähdin siihen keväällä 2005 ja se päättyi syksyllä 2010. Se oli hyvin laaja. Siinä oli paljon enemmän aineistoa joku tässä ensimmäisessä jutussa. Helsingin käräjäoikeus antoi siinä tuomion syksyllä 2008, mutta käräjäoikeuden ne kolme tuomaria tai itse asiassa puheenjohtaja ei viitsinyt tehdä siihen tuomiota, vaan lykkäsi sen vaan pois käsistään tekosyyn avulla. Hovioikeudessa se käsiteltiin kyllä sinänsä perusteellisesti, mutta sieltä tuli tuomio, jossa kolme hovioikeuden neuvosta pani lääketieteen uusiksi. Se tupakka ei vahingoittanut lapsia eikä ympäristön savu vahingoittanut ihmisiä. Tupakka nikotiini ei aiheuta riippuvuutta, ellei ole todistettu, että siitä on psyykkisiä vaivoja ja niin edelleen. No, tämähän oli ihan järjetön päätös. Mutta sellaisena se, siis meillähän vaikka kuinka väärin tehdyt päätökset, niin ne vaan pätee. Ja se sai lainvoiman sitten, en lähtenyt korkeampaan oikeuteen yrittämään. No, nämä oikeudenkäynnit, niiden aikana kertyi minulle suuri määrä tietoja tupakasta, tupakkateollisuudesta, tupakan markkinoinnista, tupakkaa koskevasta lääketieteestä ja niin edelleen. Nyt erittäin olennainen kysymys on se, että missä määrin ihmiset tuntevat riittävän hyvin tupakan vaarat. Lähtökohta on tietysti se, että jokainen jo nyt tietää, että tupakointi on vaarallista, ja kai jokainen tietää, että ympäristösavukin on vaarallista, tai melkein jokainen. Tupakkarasioissa on ollut vuodesta 1978 lähtien varoitusmerkintä. No, voidaan esimerkkien avulla katsoa, miten tupakkateollisuus on hoidellut tämän varoitusmerkinnän. Otetaan yksi tupakan markkinointimies Lasse Lehtinen, kirjailija ja filosofian tohtori. Hän esitti tupakkaa koskevaa informaatiota julkisuudessa varsinkin vuosina 1990-1993. Ja jos katsotaan se harhaanjohtava informaatio, jota Lasse Lehtinen levitti, niin sen avulla voidaan valistaa ihmisiä siitä, miten vaarallista tupakka todella on. Ensinnäkin näinä vuosina Lasse Lehtinen kirjoitteli Helsingin Sanomiin ja muihin suuriin lehtiin. Hän väitti, että kysymys tupakan terveyshaitoista on lääketieteessä kiistanalainen. Tällainen valhe tiettävästi saa tupakoitsijan miettimään, että ei tämä vaara nyt ole ihan varma. Ja epävarmaa riskiä ei pidetä suurena riskinä, se on sitten jo pienempi. Edelleen Lasse Lehtinen väitti, että tupakan yhteydestä eri sairauksiin esitetty näyttö on vain tilastollinen. Toisin sanoen, otetaan tupakointitilasto ja sitten katsotaan 20-30 vuoden kuluttua keuhkosyöpätilastoa, niin keuhkosyöpätilasto seuraa tupakoinnin määrää. Lehtinen sanoi, että se on tilastoharhaa.
Se, että nämä tilastot ovat yhteydessä toisiinsa, voi johtua monesta syystä. Voi olla, että tupakointi aiheuttaa keuhkosyöpää, mutta voi olla, että keuhkosyöpä aiheuttaa tupakointia, tai sitten on joku kolmas tekijä, joka aiheuttaa näitä kumpaakin. Tämähän on ihan täysin roskaa, mutta kun tupakkateollisuus on aina seurannut tarkasti kuluttajiensa, eli tupakoitsijoiden mielipiteitä, eli keskustelufoorumeilla, yleisönosastoilla, verkossa, niin tähänkin ovat monet uskoneet. Se on taas pelkkä tilastonäyt. Lasse Lehtinen käytti erittäin ankarasti henkilöhyökkäyksiä. Hän oli taitava siinä. Hän nimitteli lääkintöhallituksen virkamiehiä ristiretkeläisiksi, uskonpuhdistajiksi, fasisteiksi ja niin edelleen. Ja väitti, että ne varoitusmerkinnät on tehty vain näön vuoksi. Ne eivät ole totta. Niillä nämä virkamiehet vaan hämäävät ihmisiä, koska se todellinen tarkoitus on saada kontrolloida ihmisiä ja vallita ja hallita heitä. No taas aika löysää juttua, mutta kun nikotiini aiheuttaa useille ihmisille voimakkaan riippuvuuden, niin ihmiset nyt haluavat uskoa mitä tahansa, kun siitä tupakasta on niin vaikea päästä eroon. Lasse Lehtinen väitti myös, että yhden asian liike, eli tupakkaa vastustavat lääkärit ja terveysviranomaiset kieltäytyvät tutkimasta, että olisiko ne perinnöllisiä nämä taudit. Tietysti siihen saa tilastoyhteyden perinnöllisyyteen, koska tupakoivien ihmisten vanhemmat usein ovat myös tupakoineet. Siinä mielessä, mutta se on kyllä tupakka eikä perimä, eli geenit, joka aiheuttaa sen keuhkosyövän. Lasse Lehtinen sanoi, että nämä terveysfasistit kieltäytyvät keskustelemasta siitä, ovatko nämä perinnöllisiä. Tämä ei ollenkaan totta. 1950-luvulla ja 60-luvulla tutkittiin tämä seikka identtisiä kaksosia koskevilla laajoilla tutkimuksilla. Ja siinä aina päädyttiin siihen, että se kaksosista, joka poltti, niin se sai sitten sen keuhkosyövän. Ja ei siinä mitään sellaista ole. Edelleen Lasse Lehtinen väitti, että valtaosa tupakoitsijoista ei sairastu. No, se ei ole totta. Jos otetaan säännölliset tupakoitsijat, jotka polttaa vuosikymmeniä, niin puolet heistä kuolee siihen tupakointiin, siis johonkin syöpään tai muuhun tautiin. Mutta jokainen sairastuu jonkin verran. Tupakointi aloitetaan yleensä lapsena tai alaikäisenä. Ja se alkaa heti vahingoittaa tätä polttajaa. Se vahingoittaa tyttöjä kai vähän enemmän vielä kuin poikia. On tehty tutkimuksia, joissa tupakoivat lapset tai nuoret ovat kuolleet esimerkiksi liikenneonnettomuudessa ja ruumiin avauksissa on huomattu keuhkosyövän esiasteita. Eli se keuhkosyöpä, sen kehittyminen kestää 3-40 vuotta yleensä, mutta Ei se kehitys sillä lailla, että se oli siellä loppupäässä, vaan se on koko se 3-40 vuotta, jolloin siis 100% tupakoitsijoista vahingoittuu jollain lailla, ainakin keuhkoahtaumaa tulee. Mutta on helppo sanoa, että valtaosa ei sairastu, niin jokainen tupakoitsija mielellään katsoo, että no, ei hän nyt siihen vähemmistöön kuulu. Edelleen Lasse Lehtinen on väittänyt, että tupakka ei ole sen kummempi riskitekijä kuin ihmisen elinolosuhteet yleensä, ympäristö, työympäristö, virukset, ruokavalio ja niin edelleen. Tämä ei pidä paikkaansa. Ei ruokavalio aiheuta keuhkosyöpää, eivätkä virukset aiheuta sitä. Mutta silloin kun esittää näitä riskitekijöitä hyvin suuren määrän, niin sen saa sitten kätketyksen tupakan, joka on ainoa aiheuttaja. Lasse Lehtinen on myös sanonut, että ei tuo tupakka ole sen vaarallisempaa kuin muut nautintoaineet. Kaikki nautintoaineet on samalla viivalla. Edelleen yhtä vaarallista tai vaarallisempaa kuin tupakka ovat voi, kahvi, viina, liha, läski ja niin edelleen. Eli taas ollaan siinä, että tupakoitsijan ei kannata välttää tupakointia,
koska kaikki muukin on yhtä vaarallista. Miksi sitten luopuisi yhdestä? Ja edelleen Lasse Lehtinen on sanonut, että tupakan vastustuksessa kyse on vaan semmoisesta muotihoikusta, joka yleensä alkaa Kaliforniasta ja kiertää tietyllä aikataululla yli maailman. Vuonna 1991 sanoi tämmöistä. Eli se on samanlainen muotioikku kuin aerobiks ja kuivan valkoviinin juonti ja pyönti ja niin edelleen. Se menee ohi. Sehän ei ole totta. Taistelu tupakkataudeista alkoi vuonna 1950. Tupakkateollisuus perusti oman lääketieteen. Siihen mennessä, kun Lasse Lehtinen väitti sitä muotioikuksi, niin taistelua oli käyty yli 40 vuotta. No sitten tietysti on tämä ympäristön tupakan savu. Siitä on tietoja saatu paljon myöhemmin. Ensimmäiset tiedot ovat kyllä 1950-luvulta, mutta 70-luvulta saakka siitä alettiin kovastikin keskustella. Koululääketieteen edustajat huomasivat, että tupakointi lisää läheisten sairastuvuutta. Japanissa tehtiin tutkimus, jossa todettiin, että tupakoivien miesten vaimot usein kuolevat keuhkosyöpään. Ja tätä kiistaa käytiin 70-luku. 1981 julkaistiin samaan aikaan semmoisia laajoja tutkimuksia, joihin sitten tämä kiista rehellisessä lääketieteessä päättyi. Lasse Lehtinen kuitenkin otti tehtäväkseen estää työpaikkojen tupakointikielon. Sitähän alettiin valmistella sosiaali- ja terveysministeriössä 90-luvun alussa. Ja Lasse Lehtinen palkattiin estämään se. Lehtinen levitti valtavasti tietoja siitä, että ei se mitään aiheuta, pakkotupakointia ei ole olemassakaan. Kun tupakan savu tulee ihmisen kotiin tai muualle, niin sehän laimenee ilmassa, ei se sellaisenaan mitään aiheuta. Se ei ole totta. Nämä kaikki tutkimukset ympäristön savusta ovat koskeneet nimenomaan jo laimentunutta savua. Eli siinä Lasse Lehtinen esitti väärää lääketiedettä. Ja miten tupakoitsijat siihen reagoivat silloin 90-luvun alussa, niin todella hyvin tupakkateollisuuden näkökulmasta. Jes, tasku siitä kirjoitettiin, että tupakan savu ei ole sen kummempaa kuin kaalinhajuja. Pitäisikö munuaisluvat kieltää ja pizzat ja einekset ja niin edelleen. Eli se satoi tupakkateollisuuden laariin. Lasse Lehtinen väitti, että sankkakin tupakan savu, vaikka sen voi ärsyttää jotakin, niin se voidaan tuulettamalla hoitaa. Tämä ei ole totta. Tuuletus ei poista sitä tupakan savun tappavuutta. Siis sellainen tavallinen tuuletus, joita nyt on kodeissa ja työpaikoilla ja niin edelleen. Ei. Puolen tunnin oleskelu semmoisessa tupakansavussa alkaa vahingoittaa ihmistä. Luultavasti se vaikuttaa sydän- ja verisuonitauteihin enemmän kuin mihinkään muuhun. Edelleen Lasse Lehtinen kertoi, että WHO on julkaissut tutkimuksen, jonka mukaan ympäristötupakansavu kotona ei vahingoita ketään, ei lisää keuhkosyövän riskiä eikä vahingoita lapsia, ei aiheuta lapsille hengitystieinfektioita. Nimenomaan hän väitti näin ja vetosi johonkin tutkimukseen. Tämähän on ihan selvää valehtelua. Lasse Lehtinen kirjoitti näin vuonna 1998. Silloin tiedettiin, että ympäristösavu on tappavaa ja se nimenomaan vahingoittaa lapsia. Mutta tupakkateollisuudelle oli tärkeää, että ihmiset polttaisi kotona. Jos se tehdään vaikeaksi, ettei saa polttaa kotona, niin poltettujen savukkeiden määrä laskee. Siitä esimerkiksi Philip Morrisilla on ollut tarkkoja tutkimuksia. Työpaikkojen tupakointikielto he laskivat, että se vähentää 5 savuketta päivässä. Ja sitten tämä kotien tupakointivaroitukset, niin ne vähentää muutaman savukkeen. Ja siinä tulee suuria tappioita. No, tiedot näistä asioista ovat hyvin menneet täällä Suomessa perille. Meillä aloitettiin se näkyvä tupakkavalistus 1960-luvulla. Vielä vuonna 1967 lääkäreistä, siis mieslääkäreistä, oli tupakoivia yli 40%, 45%.
Ja sitten se alkoi jyrkästi laskea. Nykyisin lääkäreistä tupakoi pari 3%. Hammaslääkäreistä vielä vähemmän. Mutta sitten lääketieteen asiantuntijat ovat näitä, mutta sitten tavallinen ihminen, joka ei nyt lääketiedettä tunne, niin se helposti pienentelee tätä vaaraa. Niin kuin sanoin, Lasse Lehtinen väitti, että valtaosa tupakoitsijoista ei sairastu. Siinä jo ihminen hyvin mielellään lukee itsensä siihen ryhmään, joka ei sairastu. Ja samoin kaikki nämä harhautukset, mitä on. Rikosoikeudessa tätä on kuvattu venäläisen ruletin avulla. Toisin sanoen, venäläinen rulettihan menee niin, että toinen ojentaa revolverin toiselle ja sanoo, että siellä on yksi kova ja 5 tyhjää, uskallatko kokeilla. Toinen pyöräyttää rullaa, panee sen ohimoille. Jos se osuu kohdalle, niin hän otti itse sen riskin. Mutta jos tämä antaja on valehdellut, siinä olikin 5 kovaa ja 1 tyhjä, ja toinen pyöräyttää, ampuu ja kuolee, niin se on murha. Koska niin suurta riskiä ei kukaan olisi ottanut. Tämä sama koskee tupakkaa. Tupakkateollisuuden on täytynyt alistua ainakin 90-luvulla siihen, että ihmiset jo tietävät siitä jotakin. Niin silloin ne ovat laskeneet liikkeelle sellaista disinformaatiota, jonka mukaan ei se nyt ainakaan suuri ole se vaara. Jos merkitään vaaraa, riskiarvoa 1000, niin tupakkateollisuus on näin sanonut, että no jos se uskoo, että se riskiarvo on 0, niin usko edes se, että se on vain 100. Tällä lailla tupakoitsija voi melko huolettomana sitten jatkaa polttamista. Ja siitä seuraa se, että monet kuolevat. Kun lääkintöhallituksen ylilääkäri sanoi, että tämä tupakan ikäraja, siis myynti lapsille, se on tarpeen sen takia, että puolet näistä lapsista, jotka alkaa polttaa, niin kuolee siihen tupakkaan. Niin Lasse Lehtinen kirjoitti heti, että tämä nyt on naurettava, että tälle nyt nauraa nuoretkin. Naurettava juttu. Tappava aine tappaa puolet käyttäjistä.